No niin, terve vaan teille kaikille. Terve kaikille. Ja tänään mä puhun semmoisista asioista, mitkä mä uskon, mitkä vapauttaa meitä monia. No tänään räägi sellaista asioista, mitkä meitä vapaaksi teet. Ja Jumalan vanhurskaus Jeesuksessa, se on ihmeellinen asia. Se Jumalan õigsus Jeesuses Kristus, se on ihmeellinen asia. Ja monilla voi olla sellainen käsitys, että ihminen helposti menettää sen vanhurskauden. Monella voi olla sen arusaam, että ihminen voi sellaista õigsusest kerget ilma jäädä. Ja niin kuin mä oon paljon puhunut siitä, kuinka painopiste meillä monilla on se, että mitä me itse tehdään. Mä olen sellaista paljon rääkinyt, että mitä me teillä on pyörinyt sellaiselle, mitä me itse teemme ennen pääsemiseksi. Ja kun me luetaan Raamattua. Ja kun me Biiblit luemme. Ja mitä enemmän mä luen Raamattua. Mitä rohkeammin Biiblit luen. Niin sitä enemmän mä huomaan. Sitä rohkeammin mä märkään. Että Hannu Erik Embuskalla siinä on hyvin vähän tekemistä. Että Hannu Embuskalla siinä on väga vähän tekemistä. Halleluja. Halleluja. Se on uskon kautta. Se on uskon kautta. Se on armosta. Ja se on armosta. Se on lahja. Ja se on aina kiinnitus. Halleluja. Ja me luetaan täältä ensimmäistä Mooseksen kirjasta. No me ensimmäisen Mooseksen kirjasta. 15. luku. Ja missä päädyt? Jakeesta 3. Jakeeseen 6. Ja Abraham sanoi vielä, sinä et ole antanut minulle jälkeläistä. Katso, talossani syntynyt palvelija on minun perivä. Mutta katso, hänelle tuli tämä Herran sana. Hän ei ole sinua perivä, vaan joka lähtee sinun omasta ruumistasi. Hän on sinun perivä. Ja hän vei hänet ulos ja sanoi, katso taivaalle ja lue tähdet, jos ne taidat lukea. Ja hän sanoi hänelle, niin paljon on sinulla oleva jälkeläisiä. Ja Abraham uskoi Herraan, ja Herra luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Ja Abraham ütles, vaata, mulle sa ei ole ihuvilja andnud, aga näe, minu kojas sündinu saab mu pärijaks. Ja vaata, temale tuli issanda sõna, kes ütles, tema ei ole sinu pärija, vaid see, kes väljub see oma ihust, on su pärija. Ja ta viis teda õue ning ütles, vaata nüüd taeva poole ja loe tähti, kui sa suudad neid lugeda. Ja ta ütles temale, nõnda saab olema sinu sugu. Ja ta uskus issandat ning see arvati temale õigsuseks. Nyt Jumala antoi Abrahamille lupauksen. Jumala antis Abrahamille tootuse, jonka toteutumiseen tarvittiin yliluonnollinen ihme. Mille täide viimiseksi piti või oli vaja yleloomuliku ime. Nyt kun Jumala antaa meille jotakin lahjana ilmaiseksi. Nyt kun Jumala annab meille midagi annina kingitusena. Niin se on yliluonnollista. Siis se on yleloomulik. Siinä ei ole ihmisellä mitään tekemistä. Täällä ei ole ihmisen minkit tema tegusid. Ja Jumala synnyttää mahdottomissa tilanteissa asioita. Ja Jumala synnyttää võimatudes olukordes asju. Se kuuluu hänen luonteeseen. Se kuuluu tema loomusesse. Ja Abrahamilla ei ollut poika. Abrahamilla ei ollut poika. Hänellä oli, hän oli tullut vanhaksi. Ta oli juba vanhaksi saanut. Hänen vaimonsa oli vanha. Ja tema nainen oli vanha. Ja heillä ei ollut mitään mahdollisuutta saada lasta. Ja ne ei ollut minkit võimalust saada lasta. He olivat monta vuotta odottaneet. Nad olivat mitmeid aastaid odottaneet. Ja nyt Jumala antoi hänelle lupauksen. Aga Jumala andis nyt tälle tõotuse. Kun Abraham sanoi. Ja kun Abraham ütles. Että minun palvelijani perin. Et minu teener pärib kõik, mis mulla ei ole oma poika. Mulla ei ole oma poika. Ja mulla on mahdottomuus enää saada oma poika. Et mulla on võimatu saada oma poika. Ja nyt Jumala antoi lupauksen. Aga Jumala andis tõotuse. Että hän, joka lähtee sinun omasta ruumiistasi. Et tema, kes sinu enda ihust lähtub. On sinut perivä. Saab olema sinu pärija. Ja nyt Jumala sanoo. Ja nyt Jumala ütles. Tai antoi tunnustuksen. Ja ta antis tunnistuse. Kun Abraham uskoi Herraa. Et kuna Abraham uskus isandat. Siis Abraham uskoi sen sanan. Abraham tähendab uskus seda sanan. Sen lupauksen. Seda tõotust. Niin Raamattu sanoo. Jumala luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Jumala luges selle temale õigsuseks. Hän siis vanhurskautui. Tähendab, ta sai siis õigsuse. Tuli Jumalan edessä vanhurskaaksi. Ta sai Jumala ees õigsuse. Ja olla vanhurskas. Olla õige. Se tarkoittaa täydellinen. Se tähendab olla täiuslik. Se tarkoittaa puhdas. Se tähendab puhast. Pyhä.
Pyhä. Sellainen, mikä kelpaa Jumalalle. Selvästi, millä kelpaa Jumalalle. Ja nyt Abraham kelpasi Jumalalle. Abraham kelpasi Jumalalle. Uskon kautta. Oma uskon kautta. Siis sen kautta, että hän uskoi, mitä Jumala sanoi. Selle kautta, että uskoi sitä, mitä Jumala ytlesi. Ja kun me tulemme uskoon. Kun me tulemme uskoon. Me tulemme Jumalalle otolliseksi. Siis me saamme Jumalalle millä sen tähden. Selle tähden. Että me uskomme Jumalan sanaa. Että me uskomme Jumalan sanaa. Että me uskomme evankeliumia. Että me uskomme evankeliumia. Halleluja. Ilman omia tekoja. Ilman entä tekoja. Ja sitten me mennään eteenpäin. Mitä mennään? Me mennään 17. lukuun. Ensimmäistä Mooseksen kirjaa. Ensimmäisen Mooseksen kirjaa 17. pyhätykirjoita lämmin. Ja sitten jakeet 19 ja 20. Salmi 19 ja 20. Niin Jumala sanoi, totisesti sinun vaimosi Saara synnyttää sinulle pojan, ja sinun on pantava hänen nimekseen Iisak, ja minä teen liittoni hänen kanssaan iankaikkiseksi liitoksi hänen jälkeläisillensä. Siis ytles Jumala, siiskin sun aine Saara synnyttää sulle pojan, ja sä pead panema temalle nimeksi Iisak, ja ma teen temaga lepingu, igaseks lepinguks tema suule pärast teda. Ja sitten jae 20, me ei lueta 20, vaan jae 21 sitä alkuosaa. Ja salmi 21 alkuosa lueme. Mutta liittoni minä teen Iisakin kanssa. Kuid oma lepingu ma teen Iisakiga. Nyt Jumala teki liiton. Jumala teki lepingu. Ihan kaikki sen liiton. Igase lepingu. Iisakin kanssa. Iisakiga. Ja nyt Iisak on esikuva Jeesuksesta. Iisak on siis võrdpilt Jeesusesta. Siitä lupauksesta. Sellest õudusesta. Että maailmaan syntyisi pelastaja. Että maailmas synnyt pääsiä. Jonka alkuperä on yliluonnollinen. Kelle alkuperä on yliluonnollinen. Jonka syntymä on yliluonnollinen. Kelle syntyminen on yliluonnollinen. Raamattu sanoo, kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, kaikille, kes teda vastu võtsid, hän antoi heille voiman tulla Jumalalle lapsesta. Andis niille mielevalla saada Jumalalle lapsesta. Niille, jotka uskovat hänet. Niille, jotka usuvat tema nimessä. Niin nyt Jumala teki liiton Iisakin kanssa. Jumala teki lepingu Iisakiga. Minkä tähden? Mille pärast? Nyt Jumala teki liiton poikansa kanssa. Jumala teki lepingu pojaga. Iisak on esikuva. Iisak on eelpilt siis. Jeesuksesta. Jeesusest. Võrdpilt. Nyt Jumala uudessa liitossa. Jumala uuden lepingon. Uusi liitto. Uusi leping. Jumala itse on tehnyt liiton oman poikansa kanssa. Jumala on itse tehnyt lepingon oman pojaka. Jeesus tuli ihmiseksi. Jeesus sai ihmiseksi. Ja ihmisen Jeesuksen Kristuksen kanssa. Tähendab ihmisen Jeesuksen Kristuksen ka. Hän solmi sen liiton. Selmistä lepingu. Siis liittoa ei solmittu meidän kanssa. Lepingut ei solmittu meiega. Vaan se sovittiin Jeesuksen kanssa. Vaid se lepiti Jeesusega. Ja sen tähden se liitto, minkä Jumala teki. Ja selle pärast see leping, mitä Jumala tegi. Se on iankaikkinen liitto. On see igavene leping. Sitä ei kukaan voi purkaa. Seda ei saa keegi tühistada. Siis me emme voi sitä purkaa. Me ei saa seda tühistada. Kun me tulemme uskon kautta osalliseksi tästä liitosta. Me ei saamme uskon kautta osa sellest lepingust. Niin se liitto ei purkaudu. Ja see leping ei saa lõpetatud. Jos me langeamme. Kui meie langeme. Halleluja. Halleluja. Sitä ei ole solmittu meidän kanssa. Sellepärast, et see leping pole solmitud meie kanssa. Ja että jos sinä pidät sen liiton. Et kui sinä pead seda lepingut. Sinä pääset taivaan. Siis sa pääset taivaan. Ei. Mitä se sitten, kuinka me sitten pelastumme? Kuidas me siis saamme päästetud? Me pelastumme uskon kautta. Me päästetud saamme usu kautta. Me pysymme liitossa uskon ja kautta. Me pysymme lepingus usu kautta. Halleluja. Koska se on ilmainen. Kuna se on täiesti muidu. Minä teen liittoni Iisakin kanssa. Ma teen lepingu Iisakiga. Iisak syntyi yliluonnollisesti. Iisak syntis yliluonnollisesti. Halleluja. Jeesuksen koko lunastustyö. Koko Jeesuksen lunastustyö. Hänen syntymisensä maailma. Tema syntyminen maailma. Hänen elämänsä maailmassa. Tema elu maailmassa. Hänen ristin kuolemassa. Tema risti surm. Hänen ylösnousumuksensa. Tema ylösnousuminen. Ja taivaaseen astumisensa. Ja taivaaseen astuminen. On kokonaan yliluonnollinen. On terveellisesti yliluonnollinen.
Halleluja. Ja se on täydellinen liitto. Se on täiuslik leping. Isän Jumalan kanssa. Isän Jumalan kanssa. Joka kestää. Mis peab vastu. Iankaikkisesti. Igavesti. Abraham sanoi. Jumala sanoi Abrahamille. Jumala ütles Abrahamille. Minä teen sinun kanssasi. Minä teen sinunka. Iankaikkisen liiton. Igavese lepingu. Halleluja. Sitten me mennään eteenpäin. Lämmi taasin. Me menemme lukuun 20. Lämmi 20. Pietäkiuteen. Ja luetaan ensiksi jake 1-4. Ensimmäisen 4. salmin. Ja Abraham siirtyi sieltä etelämaahan ja asettui Kaadeksen ja suurin välimaille. Ja hän asui jonkun aikaa Keraanissa. Ja Abraham sanoi vaimostansa Saarasta. Hän on minun sisareni. Niin Abimelek, Keraanin kuningas, lähetti noutamaan Saaran luoksensa. Mutta Jumala tuli Abimelekin luo yöllä unessa ja sanoi hänelle, katso, sinun on kuoltava sen vaimon tähden, jonka olet ottanut, sillä hän on toisen miehen aviovaimo. Mutta Abimelek ei ollut ryhtynyt häneen ja hän sanoi, Herra, surmaatko syyttömänkin? Ja Abraham siirtyi sieltä lõunamaale, niin kadus elämä Kaadesi ja suuri vahele. Ta elas Keraanis võõrana ja Abraham ütles oma naise Saara kohta, ta on minu õde. Siis Keraani kuningas Abimelek läkitas järele ja võttis Saara. Ja Jumal tuli Abimeleki juurde öösel unes ja ütles temale, vaata, sa pead surema naise pärast, kelle sa enesele võtsid, sest ta on abielu naine. Abimelek aga ei olnud temasse puutunud ja vastas, issand, kas ta oled surmata ka õiget rahvast? Nyt me tullaan sellaiseen tilanteeseen. Nyt me tulemme sellaiseen lukuun, jolloin me huomaamme, kun me märkämme, kuinka vajavainen Abraham on. Kui puudustega on Abraham. Nyt Jumala oli vanhuks kauttanut Abraham. Jumala oli Abrahami õigeks mõistnud. Uskon kautta. Usu kautta. Ja hän oli vanhurskas mies. Ja ta oli õige mies. Jumalan edessä hän oli pyhä. Jumala ees oli ta pyhä. Hän oli otollinen. Ta oli meelepäräinen. Nyt hän menee sinne Keraanille. Aga nyt ta läks Keraanisse. Ja hän valehtelee. Ja valetab seal. Tämä on minun sisar. Et see on minu õde. Saara on minun sisar. Saara on minu õde. Säilyttääkseen oman hengen. Et enda inge päästä. Siis nyt me tullaan tilanteeseen. Nyt me ei ole olukorra juurde. Jolloinka uskova ihminen. Kun uskik inimene. Ei vaella suoraan. Ei käy otse. Vaan hän toimii vastoin Raamatun periaatteita. Vai ta toimib vastu Biblii põhimõtteid. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen asia. Ja se on väga huvitav asia. Nimittäin. Nimet. Tänä päivänä. Tänäsel päeval. On paljon kristillisyyttä. On paljon kristillisyys. Joka korottaa periaatteita. Kes tõstavad üles või rõhutavad põhimõtteid. Periaatteid. Põhimõtted. Tämä on niin sellainen hieno jakoinen asia. Tämä on sellainen, niin kuin me menisimme veitsen terällä. Et se on nagu selline noatera asi. Me menemme niinku veitsen terään. Me peame minema nagu noatera peale. Ja nimittäin on kristillisyyttä. Nimeltä on kristillisyys. Joka pitää sisällään ainoastaan oikeat teot. Mis toetub ainult õigete tegude peale. Jossa katsotaan ihmiseen. Kui inimese peale vaatatakse, kuinka hän vaeltaa, kuidas ta elab, ja mitataan sen mukaan, ja teda mõõdetakse selle kohaselt, ja kun nähdään vajavaisuutta, ja kui nähakse puudusi, arvustellaan, siis kritiseeritakse, kritisoidaan, uskovat kritisoivat toisia uskovia hyvin paljon, usklikud kritiseerivat teisi usklikud väga paljon.
Koska eri on erilaisia näkemyksiä Raamatusta. Kun on olemassa erinevaita näkemyksiä Biblistä. Toinen uskoo vähän eri tavalla asioita. Toinen uskoo natuke erinevällä viisillä monta asiaa. Ja sellaiset epäonnistuneet kristityt. Heidät pannaan niin kuin omaan semmoiseen lokeroon. Niitä pannakse omaa sellaisessa omaa karspiin vai? Karsinaan. Karsinaan. Kasti vai? Kasti. Jaotellaan kristi. Nahtkristi oli oikea sana. Jakatakse kristi siihen. Ja nyt me huomataan yksi asia tässä. En märkkä yhtä tässä niin. Nyt tämä Abimelek. Abimelek. Gerarin kuningas. Gerarin kuningas. Hän toimii kaikessa ihan oikein. Tämä toimisi kaikessa eesti oikeasti. Abraham valehtelee hänelle sinisin silmin. Abraham valehtasi tälle sinisten silmätekaan. Että hän on minun sisareni. Että tämä on minun ute. Tämä on vapaa nainen. Se on vapaa nainen. Ja sitten tämä Abimelek ottaa Saaran luokseen. Ja Abimelek kuitti Saaran häntä juurta. Mutta kuitenkaan hän ei mennyt pitemmälle Saaran. Aika siiski tämä ei puuttunut temasse. Koska Jumala puuttui tilanteeseen. Kuna Jumala puuttui sitä olukorda, kun Jumala tuli sellaista olukorda. Siis hän ei tehnyt missään väärin. Tämä ei tehnyt mitään kuskin valesti. Vaan se väärin tekijä oli Abraham. Valesti tekijä oli Abraham. Vanhurskas mies. Oikea mies. Ja Abraham todellisuudessa. Abraham todellisuus. Teki niin. Että Abimelekillä olisi vahingossa. Että Abimelek oleks kokematta. Mahdollisuus tehdä hirvittävä synti. Ollut võimalik tehdä lihtsalt pattu. Jota hän ei ollut, ja hän ei itse tiennyt sitä. Ja ta ise ei tiennyt sitä. Abraham vaan siellä oli. Abraham oli viimeksi, vai mureta teissä, ei ole millestä. Ja nyt Jumala sanoo Abimelekille yöllä unessa. Ja Jumala tässä Abimelekille yössä unessa. Sinun on kuoltava sen vaimon tähden, jonka olet ottanut, sillä hän on toisen miehen aviovaimo. Sä opet suremaan selle naisen tuttu, ketä sä olet entäällä vuotunut, kun tämä on avioinen nainen. Jumala sanoo sen tälle. Jumala yhteisi tälle. Sinä kuolet. Sinä suret. Abraham teki väärin. Abraham teki valesti. Ja se Jumala sanoi, että tämä miehen on kuoltava. Aika Jumala nyt tässä Abimelekille, että sä opet suremaan. Raamattu ei sanonut Abrahamille mitään. Jumala ei sanonut Abrahamille. Jumala ei ole Abrahamille mitäkin. Vaan sille Abimelekille. Vai Abimelekille. Joka vaelsi ihan oikeiden periaatteiden mukaan. Kes nagu toimista ja esti põhimõtete kohaselt. Ja nyt jos me näemme asiat. Ja kun me näemme asiat. Kristillisyyden. Kristlust. Että me vain elämme oikeiden periaatteiden mukaan. Että me elämme ainoita oikeiden põhimõtteiden kohdalla. Sen perustana on ihmisen oma liha. Siis selle aluseks on inimese enda liharikke jõud. Ja me tarvitsemme hengellistä näkökykyä. Meillä on vaja vaimulikku näkemisvõimet. Ja kysymys kuuluu. Ja kysymys on selline. Miksei Jumala puhunut mitään Abrahamille? Miksi Jumala mitään Abrahamille ei öelnud? Koska hän oli vanhurskautettu. Kuna ta oli õigeks tehtud Jumala ees. Õigsuse seisund oli seal. Uskon kautta. Tema usu kautta. Hänet oli vanhurskautettu. Usu kautta oli ta õigeks tehtud. Ja Jumala ei syyttänyt häntä. Ja sellepärast Jumala ei syyllistänyt teda. Ja sitten Abimelek hän suuttuu. Siis Abimelek käy vihasas. Ja sitten Abimelek kysyy, että Herra, surmaatko syyttömänkin?
Abimelek kysyi, että koska surmat, joka syytty. Koska Abimelek ei ollut ryhtynyt Saaraan. Abimelek ei ollut puuttunut Saaraan. Ja Abimelek sanoi Jumalalle. Ja tyttäs Jumalalle. Että Abraham sanoi minulle. Abraham tyttäs mulle. Hän on minun sisareni. Että on minun tää. Ja samoin Saara sanoi. Ja samoin Saara tyttäs. Hän on minun veljeni. Tämä on minun veljeni. Minä olen tehnyt tämän vilpittömin sydämin. Mä olen tehnyt teille ja siirrä sydämäkään. Ja viattomin käsi. Ja viattotte kättekään. Ja sitten Jumala sanoo hänelle unessa. Ei Jumala nyt sitä unessa. Minä tiedän, että sinä teit sen vilpittömin sydämäkään. Mä tiedän, että sä tekit sitä siirrä sydämäkään. Sen tähden minä estinkin sinua tekemästä syntiä minua vastaan. Sen perässä mä takistasinkin sinne tekemästä pattu minua vastaan. Siis Jumala piti puhua Abimelekille. Jumala piti rääkimä Abimelekille. Jumala ei puhunut Abrahamille. Jumala ei rääkinyt Abrahamille. Hän ei nostanut Abrahamia rinnuksista seinille. Tai otta Abrahamin rinnuksista kiinni ja tostut vastu seinään. Kuule, minä annoin sinulle armoni ja varmuuskautta. Kuule, minä antsin sulle armo ja õigsuse. Ja nyt sinä lurjus petät kaiken. Nyt sinä lurjus valetas. Ei sinun näin kuulu elää. Sai tää niimoodi elämä juu. Jumala ei syyttänyt hän. Jumala ei syytistänyt tätä. Ja nyt meillä uskovilla on semmoinen käsitys. Aga meillä uskovilla on sellainen. Että kun me elämme vajavaisesti. Että kun me elämme tähdä puutustega. Me lankeamme. Me lankeamme. Meidän elämämme ei ole semmoista niin kuin pitäisi olla. Meidän elu ei ole sellainen kuin peaks olemaan. Me alamme syyttämään itseään. Siis hakkaamme ennast syydistämään. Koska me ajattelemme. Kuna me mõtleme. Että Jumala syyttää meitä. Että Jumala ka syydistää meitä. Tämä ei tarkoita sitä. Se ei tähendä sitä. Että me voidaan elää miten vaan. Että me võiksime elää ükskõik kuidas. Mutta tämä tarkoittaa sitä. Aga se tähendä sitä. Että jonka Jumala on vanhurskauttanut. Että kelle Jumala on õigeks võitnud. Sitä hän ei syytä. Sitä tema ei syydistä. Jos Jumala ei syytä, kun Jumala ei syytistä, meillä ei ole oikeutta syyttää. Siis meillä ei ole oikeus syytistää. Meidän on ymmärrettävä Jumalan vanhurskaus Jeesuksessa. Me peamme muistamaan Jumalan õigsust Jeesuksessa. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Ja sitten mennään eteenpäin. Ja edasi. Ja sitten Jumala sanoo, että sanoo Abimelekille. Jumala ette sanoo Abimelekille. Abrahamista. Abrahamista. Hän on profeetta. Että Abraham on profeetta. Anna takaisin hänelle hänen vaimonsa. Anna tälle tämä nainen takaisin. Sillä hän on profeetta. Sest tema on profeetta. Ja hän on rukoileva sinun puolestasi. Ja tema palvetab sinun pärast. Että saisit elää. Että sä voisit elata. Lurjus mies. Mies oli niin lurjus. Abimelek varmaan oli ihan huulipyöreänä. Abimelek oli võibolla suu torus. Että se valehteleva mies. Se valehtava mies. Et hän on vähällä kuolla. Että vähän on, että tätä hän on tappa. Niin Jumala tulee ja sanoo hänelle. Aga Jumala tulee pyytää tällä. Hän on profeetta. Tämä on profeetta. Ja hän rukoilee sinun puolestasi. Ja tema palvettaa sinua. Että sinä kuolisi. Että sä ei sureks. Ja Abimelek varmaan repi hiuksiansa. Abimelek kindlasti repi sinun hiuksia. Se oli hänen syynsä. Et se oli tema syynsä. Että minä melkein kuolin. Et minä olen peaaegu surnut. Ja nyt tämä mies tulee ja hän rukoilee minun puolestani. Ja nyt se mies tulee ja palvelu minun pärä. Hän itse tarvitsee rukousta. Tema ise vaat palvelet. Koska mä vedän pää poikki siltä. Mä olen muistanut pää lukkinut ihan. Abimelek eli oikeiden periaatteiden mukaan. Abimelek eläsi oikeiden põhimõtteiden kohdassa. Hänellä oli puhtaat motiivit. Täällä oli puhtaat motiivit. Ja sitten Jumala sanoo. Jumala ykkäs. Mutta jollet anna häntä takaisin, niin tiedä, että olet kuolemalla kuoleva sinä ja kaikki sinun omaisesi. Et kui sa ei anna teda tagasi, siis sa sured ja kõik sinu omaksed ka. Ja Abimelek palautaa sitten Saara tagasi. Ja Abimelek siis saatis Saara tagasi. Ja Abimelek sitten puhuu palvelijoillensa. Ja Abimelek rääkis siis oma sulastele. Ja Raamattu sanoo, että kaikki miehet olivat pelossa. Ja Biibel ütleb, et kõik mehed kartsid. Jumala suojelee vanhurskaa. Jumala kaitseb... Oikeet.
Jumala suojelee sen uskon. Jumala kaitsee sen, sitä uskoa. Minkä hän on antanut meille? Mitä tämä meillä on annut? Jumala kunnioittaa sitä uskoa. Jumala auttaa sitä uskoa. Vaikka hedelmää ei vielä vaelluksessa näkyisi. Kuinkin voipa vilju vielä meidän elus ei ole nähä. Ja sitten on merkillinen asia. Se on tähdellä vähän asia. Että kun Abraham rukoilee Abimelekin puolesta. Kun Abraham valvettaa Abimelekin perässä. Ja hänen vaimonsa ja hänen orjattarensa puolesta. Ja tämä orjattari perässä. Niin, että he saisivat lapsia. Että saisivat lapsia. Koska heidän kohtunsa oli suljettu. Kun ema isä oli suljettu. Ja nyt Abraham rukoili heidän puolestaan. Abraham valvetti ne perässä. Ja Jumala avasi heidän kohtunsa. Ja Jumala avasi ne emansa. Abimelekin ja Abimelekin. Ja orja, hänen vaimonsa ja orjat. Siis Abimelekin vaimon ja hänen orjattaren. Tekit Abimelekin nainen ja tema orjattar niiden perässä. Ja Jumala teki ihmeen. Ja Jumala teki ihmeen. Abrahamin rukousten kautta. Abrahamin palvetti läpi. Ja seuraava luku 21 alkaa. Järkminen päätykkö 21 alkaa. Herra piti Saarasta huolen. Ja että isäntä huolitse Saarasta. Niin kuin oli luvannut. Niin kuin ta oli luvannut. Ja Saara tuli raskaaksi. Ja Saara sai keima päälle. Ja synnytti Abrahamille pojan vanhoilla päivillä. Ja tei Abrahamille pojan ilmalle vanha seas. Halleluja. Kun Abraham rukoili Abimelekin puolesta. Ja Abraham valvettasi Abimelekin perästä. Sen jälkeen Jumala teki ihmeen Abrahamin elämässä. Sen jälkeen Jumala teki ihmeen Saaran elämässä. Ja mä kuulin erittäin hyvää opetusta tästä. Ja mä olen kuullut erittäin hyvää opetusta siellä kohtaa. Että, ja nimenomaan tästä, että... Nimenomaan siellä kohtaa. Että monta kertaa me ajatellaan. Että sakeli me matlemme. Me emme voi rukoilla jonkun puolesta. Että me ei voi tietyt ihmisen perässä palvella. Vaikka sairaan puolesta. Ylpäämmäinen haikea perässä. Tai toisen ongelmien puolesta. Voi teisteen probleemien perässä. Koska meillä itsellämme on ongelmia. Et kuna meillä edellisellä on probleeme. Abraham rukoili silloin, kun hänellä oli ongelma vielä. Abraham palus siis, kun tema oli vielä enää suuret probleemat. Hän oli vuosia jo odottanut. Tämä oli aastaita vuottanut. Milloin hänen vaimonsa saa lapsi? Et kunas tema nainen lapsen saa lapsi. Ja Jumala sanoi, että rukoilet Abimelekin. Ja Jumala ettäsi, että nyt palvetat Abimelekin. Ja Jumala kuuli sen rukouksen. Ja Jumala kuuli sitä palvet. Jumala tekee nämä asiat ihan eri tavalla kuin me itse ajattelemme. Jumala teemme näitä asioita täysin eri noin kuin meidän isämme. Me teemme vain niin kuin Jumala sanoo. Me teemme aina niin kuin Jumala ytlee. Jos Jumala sanoo, rukoile tämän puolesta. Kun Jumala ytlee, että palvetta tämän parasta. Niin, mutta minun omat asiani eivät ole kunnossa. Mun enta asiat ei ole vielä korrassa. Minulla on sellaisia ongelmia. Minulla on selliset probleemit. Minulla on semmoisia sairauksia. Minulla on selliset aikuiset. Me teemme niin kuin Jumala sanoo. Joka meidän teemme niin kuin Jumala ytlee. Ja Jumala toimii. Ja Jumala työtää. Koska kaikki on armoa. Kuna se kaikki on armoa. Halleluja. Halleluja. Ja samoin oli Jobin elämä. Samoin oli Iob elus. Hänellä ei ollut mitään. Tämä on ollut mitäkin. Hänen asiansa oli niin huonosti kuin olla jollain. Tämä asiat oli niin arvosti kuin yhdessä olla saa. Ja hän rukoili, joutui rukoilemaan sitten viisaiden miesten puolesta. Ja ta piti, tämä oli sunnittut palvetamaan siis tarkkaita ihmisten perästä. Uskovien miesten puolesta. Uskikkuiden miesten perästä. Joiden asiat olivat kunnossa. Kyllä tämä asiat oli korrassa. Ei ollut mitään ongelmia heidän elämässä. Ne ei ole minkään probleemia elämässä. Mutta Jumala oli kääntynyt heitä vastaan. Aika Jumala oli pöörtynyt heitä vastaan. Koska he olivat tuomineet Jobin. Kun hän oli itse Jobin tukkamistut. Puhuneet hänestä väärin. Ja rääkinyt tämä kohta valesti. Olivat kovia olleet häntä kohtaan. Oli liikaa kova sydämen oli tämä vastaan. Ja se sattui hyvin kovasti Jobin. Ja se teki Jobille vaka kovasti hoikea. Hänen sisimpänsä oli hyvin sairas.
ja tema seespidine oli väga haige. Niistä kovista sanoista. Nende kõvade sõnade tõttu. Mitä ne miehen sanoi? Mitä ne mehen ütlesid? Ja Jumala kääntyi niitä kovia miehiä vastaan. Ja Jumala pöörin niitä kõvadele meestele vastaan. Ja Jumala sanoi. Ja Jumala ütles. Että Jobin tulee rukoilla. Iob peab teie pärast. Heidän puolesta. Palvetama. Ja kun Job rukoili heidän puolestaan. Ja kun Iob palvetas niiden pärast. Vaikka hänen omat asiansa eivät ole kunnossa. Kuikin ta enda asiat polnud üldse korras. Silloin Jumala käänsi Jobin kohtalo. Siis Jumala pööras Iobi saatuse. Halleluja. Halleluja. Ja mä itse uskon siihen. Mä itse uskon siihen. Että vaikka elämä olisi kuinka pimeä. Että ykskõik kui pimeä olet. Vaikka siellä. Minkälaisessa helvetissä olisi. Ykskõik kui missuguses põrgus. Kunnes Jumala sanoo jonkun asian. Ka kui Jumala ütleb sulle midagi. Tee tämä asia. Et tee se asia. Ja kun sitten tekee sen asian. Ja kun sa siis teet selle. Ja toimii sen mukaan. Ja toimit selle järgi. Niin jossakin vaiheessa. Siis se mingin ajal. Tulee usko sisimpään. Tuleb sul siis se usko. Että Jumala tekee ihmeen minun elämässä. Et Jumala teeb ihmeen minun elämässä. Halleluja. Halleluja. On puhdas, sellainen puhdas olo. On sellainen puhas. Puhdas omatunto. Puhas sydämetunnistus. Halleluja. Halleluja. Nyt Jumala tekee meidän elämässämme ihmeitä. Jumala tekee meidän elämässä ihmeitä. Uskon kautta. Meidän uskon kautta. Nyt me mennään Galatialaiskirjeeseen. Lennään Galatialaiskirjeeseen. Ja kolmanteen lukuun. Kirja Galatasta kolmas päädy. Viides, kuudes ja seitsemäs jae. Kolmas luku Galatialaiskirja. Galatasta kolmas päädy, viides, kuudes ja seitsemäs. Joka siis antaa teille hengen ja tekee voimallisia tekoja teidän keskuudessanne, saako hän sen aikaan lain tekojen vai uskossa kuulemisen kautta? Samalla tavalla kuin Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Tietäkää siis, että ne, jotka uskoon perustautuvat, ovat Abrahamin lapsia. Tema, kes siis annab teille vaimu ja teet väkevät tegusid teie sees, kas sa teeb seda käsutegudest või usukuulutamisest? Nõnda nagu Abraham uskus Jumalat ja see arvati tema lühitsuseks. Te ju teate, et need, kes on usust, on Abrahami lapsed. Kuinka Jumala tekee ihmeitä? Kuidas Jumala imesid teeb? Kuinka Jumala teki ihmeitä Abrahamin elämässä? Kuidas Jumala teki imesid Abrahami elus? Hän antoi hänelle sanan. Ta antis tälle sõna. Hän antoi hänelle lupauksen. Ta antis tälle tõotused. Abraham uskoi sen sanan. Abraham uskus seda sõna. Ja ihme tapahtui. Ja ime toimus. Ja nyt hänen oma vajavaisuutensa. Ja tema enda puudulikkus. Vaikka hän eli vajavaisesti. Kuigi ta elas nii, et oli puudusi elus. Niin, että hän teki monta virhettä. Ja ta teki mitmeid vigu. Loppujen lopuksi hän ei luottanut Jumalaa. Loppujen lopuksi ta ei usaltanut Jumalat. Hän yhtyi orjantareensa. Ta jäitis yhte orjantariga. Koska Iisakia ei kuulunut. Kuna Iisakit polnud näha. Ei näkynyt lupausta. Ei ollut tõotuse täitumista. Ja hän lähti omille teille. Sitä läks oma teed. Koska Saaran kohtu oli suljettu. Kuna Saara... Oli kiinni. Saara emakas oli suletud. Oli kuollut. Oli surnud. Niin hän yhtyi orjattareen. Siis ta ühines orjattariga. Ja tämän hän teki epäuskossa. Ja seda ta tegi uskumatuse tõttu. Silti. Aga ikkagi. Jumala piti oman lupauksen. Jumala pidas oma tõotust. Halleluja. Oma suhtes. Se lupaus toteutui. Ikkagi se tõotus läks. Minkä tähden? Mille pärast? Koska hän oli uskonut sen. Kuna tema oli uskonut. Ja hänet julistettiin vanhurskaaksi. Ja seda kuulutati õigeks. Ja nyt kun me olemme tulleet uskoon. Kun me olemme usulle tulnud. Jeesuksessa Kristuksessa. Jeesus Kristus. Meidät on julistettu puhtaaksi. On meid kuulutatud puhtaaksi. Meillä on omat teot. Meillä on omat teot. Ei voi tehdä sitä tyhjäksi. Ei, oma teot ei saa tyhjäksi sitä teha. Halleluja. Halleluja. Meidän oma huonous. Meidän oma viletsus. Ei mitätyä sitä. Ei tee tyhjäksi sitä. Mitä Jumala on
luvannut. Mitä Jumala on teottanut. Alleluja. Alleluja. Ja ihmeet tapahtuvat. Ja ihmeet toimivat. Uskon kautta. Usun kautta. Me olemme vajavaisia, niin kuin Abraham. Me olemme samutin puhutusta, eikä niin. Mutta kun meillä on usko Jumalan lupauksia, me uskomme. Usumme Jumalan teottuksia. Mitä Jumala on sanonut. Mitä Jumala on öönnyt. Siitä huolimatta. Sellaista huolimatta. Että me itse epäonnistumme sen jälkeen. Että me itse epäonnistumme sen jälkeen. Ehkä joku on saanut lupauksen. Voipä keikki on saanut tuon. Omasta lapsesta. Omaa lapsen kohtaa. Omasta pojasta. Omaa pojan kohtaa. Omasta tyttärestä. Omaa tyttären kohtaa. Ja sitten kun kaikki menee pimeäksi. Ja siis kun kaikki on pimeäksi. Tuntuu, että mitään ei tapahdu lasten elämässä. Tuntuu, että mitään mitäänkin ei toimu lasten elämässä. Kaikki menee huonommaksi. Kaikki on vielä saanut. Mutta on saanut lupauksen. Aika sä olet saanut toivotuksen. Halleluja. Kiitetään siitä. Tähän on selleen lupauksesta, selleen teuvottuisesta, minkä Jumala on antanut. Minkä Jumala on antanut. Koska pimeitä aikoja tulee. Pimeitä aiko tulee. Mutta Jumalan lupaus. Aika Jumalan teuvottuus. Pysyy. Pysy. Ja uusi testamentti. Uusi testamentti. Uusi testamentti. Uusi testamentti. Uusi testamentti perustuu Jeesuksen sovitustyöhön. Uusi testamentti pohjille Jeesuksen lepitystyöhön. Ja uusi testamentti sanoo Abrahamista. Ja uusi testamentti on Abrahamin kohta. Abraham ei epäillyt. Abraham ei kahdellut. Hän ei epäillyt. Tai ei kahdellut. Vaan hän vahvistui uskossa. Vaikka sai usus kindlaks. Vanha testamentti sanoo. Vanha testamentti ytlöp. Laki sanoo, käskytlöp, että Abraham yhtyi Hagariin. Abraham yhdessä Hagariin. Mutta uusi testamentti sanoo, uusi testamentti ytlöp. Hän ei mennyt epäuskoon. Tämä ei lähinnyt epäuskoon. Vaan vahvistui uskossa. Vaid sai tukevaksi usus. Antai kunnia Jumalalle. Antai sau Jumalalle. Ja sen, minkä Jumala on luonut. Ja se, mitä Jumala on tuottanut. Sen hän voi myös täyttää. Selleitä saakka täyttää. Ja nyt Raamattu sanoo, että tietäkää siis, jotka uskoon perustuvat. Ne, jotka rajaavat entit usulle. Perustavat elämänsä. Kes rajaavat oma usulle. Ovat Abrahamin lapsia. On Abrahamin lapset. Meillä on sama usko kuin Abraham. Meillä on sama usko kuin Abrahaminkin. Ja jotka perustautuvat tähän uskoon. Kesen trajoat sellele usulle. Siunataan uskovan Abrahamin kanssa. Ne onnistetaan se kuussa usko kuin Abrahamika. Ja sitten jae 14 sanoo. Se on 14. Että Abrahamin siunaus tulisi Jeesuksessa Kristuksessa pakanain osaksi. Ja me niin uskon kautta saisimme luvatun hengen. Jae 14. Kolmeneist. Että Abrahamin onnistus saaks pakanaille osaks Jeesuses Kristuses ja me usuu kautta saaksime vaimo tootuse. Nyt Paavali puhuu tässä luvussa 3. Paavali räägib päätyvys 3. Hän puhuu pyhän hengen teoista. Hän räägib pyhän vaimo tehudest. Voima vaikutuksista. Väe mõjutustest. Nyt pyhän hengen voimateot. Pyhän vaimon pääteot. Tapahtuu sen tähden. Toimivat sen tähden. Tässä luvussa jae 13 sanoo. Siinä samassa päätökissä 13 sanoo. Kristus tuli kiroukseksi, lain kiroukseksi. Kristus sai... Hän on lunastanut meidät. Kristus on meitä lahti ostanut käsun eetosesta. Lain kirouksesta. Käsun eetosesta on lahti ostanut. Koska hän itse tuli kiroukseksi. Kun hän sai isän ietoseksi. Että me saisimme luvatun hengen. Että meidän saaksimme toivotetut vaimoon. Nyt Jeesuksen tähden. Jeesuksen tuttu. Kun hän otti pois kirouksen. Kun tema vitti sanan ietosen. Laki tuomitsi hänet kuolemaan. Käskmyssi se surma. Meidän olisi pitänyt olla ristillä. Meidän olisi pitänyt ristillä. Laki näytti meidät syyllisiksi. Käsky näyttäisi, että me ei ole syyllisiä. Mutta kun Jeesus otti sen paikan. Aika kun Jeesus otti sen hän meidän. Hän poisti lain kirouksen meidän siis elämästä. Siis tämä kyrvaltaisi käsun ehdotuksen meidän. Ja nyt pyhä henki vuotaa vapaasti. Ja pyhä vain vuola vapaat. Halleluja. Halleluja. Uskon kautta. Uskon kautta. Paavali sanoo. Paavali sitten. Että kun evankeliumia saarnataan. Että kun se evankeliumia kuulutetaan. Niin pyhä henki toimii.
Siellä työttää pyhä vaimo. Ainut, mikä estää pyhän hengen toimimisen. Ainut asia, missä takistaa pyhä vaimo työttämässä. Mitä Raamattu puhuu, uusi testamentti? Mitä viime näinkin vuosi esimerkiksi? On se. On se. Että ihmiset omin lain tekojen, omien lain tekojen kautta. Että ihmiset oma käsutekuuteen kautta. Yrittävät elää uskon elämää. Yrittävät elää uskon elämää. Ja vastaanottaa Jumalalta asioita. Ja yrittävät vastuuttaa Jumalan kanssa asioita. Pyhä henki ei voi tehdä mitään. Siis pyhä voimi sieltä mitään. Koska lain teot, tehdä. Omat teot. Kun omat teot. Syrjäyttävät ristiin. Panevat ristiin kurvalle. Mutta mitä usko tekee? Aika mitä teet? Usko tietää. Usko tehdä. Minä itsessäni olen kadotettu. Että minä itse entäs olen kadonnut. Laki on tuominut minut. Käsk on mõistnud minut tukka. Mutta uskon kautta. Aga usu kautta. Jeesukseen. Jeesusessa. Minä olen varmuuskas. Olen oikea. Ja nyt kaikki Jumalan lupaukset. Ja kõik Jumalan tõotus. Ne kuuluvat meille. Ne kuuluvat meille. Kaikki Jumalan lupaukset. Kõik Jumalan tõotused. Kuuluvat meille. Kuuluvat meille. Ilmaiseksi. Täiesti muidu. Parantuminen. Terveneminen. Pelastuminen. Päästyminen. Rukousvastaukset. Palvevastukset. Ne ovat meille ilmaisia. Ne on täiesti muidu meille. Halleluja. Halleluja. Ja meidän ei tarvitse. Ja me ei antaa paholaisen syyttää meitä. Laskma saatanan ennast syydistää. Koska sinä vaelat niin huonosti. Et kuna saa elat niin viletsalt. Niin sinä et saa vastauksia. Sellepärast sinä ei saa vastuseid. Me saamme. Me saamme. Koska Jeesus on kaiken täyttänyt meidän puolella. Jeesus on meidän eest kõik täytnyt. Halleluja. Amen. Amen. Olkaa siunattu. Jumala onnistaa kuin kaikki.